¡Estamos! ¡Ay, mira! ¡Mira, hola, Mr. Ávila! ¡Mira! ¡Ah, cosque mo! ¡Lento con el laskeutu! ¡Japanin! ¡Kaikki la turu es kiinni! ¡Oh, no! ¡Hey, boys! Ei ole mitään hätää, kohta me päästään. Äiti, mua sattu. Ei mitään hätää. No niin, nyt kaikki lähdetään pois. Mennään vain kaikki. No niin, lapset, olkaa... tulkaa pois. No niin, eikö nyt tämä mun laukkua? Noin. Sitten lähdetään meidän uudelle talolle.